No niin, tunti tähän lähimettää taas vähän piippaamaan. Ja mä oon nyt löytänyt asetuksen, että mistä ei pitäisi tunnistaa niin hyvin näitä nauloja. Niin kokeillaan. Elikkä mulla on mukana kaksi erilaista naulaa. On sinkitty ja tavallinen naula, niin kokeillaan näillä. Elikkä tosta sitten asetusta päälle. Sitä tohon seitsemäänkymppiin. Ja sit painetaan tuo. Odotas, ei vielä. Pistetään tohon ihan normaaliin. Nyt mä heitän noin naulat tohon. Nyt ne tunnistaa tosta. Sit heitetään tuo ground balance 70. Noin, nyt se on tossa. Nyt se ei piippaa noissa nauloissa ollenkaan, niin lähdetään tällä. Tällä liikenteeseen. Niin. Näitä pullonkorkeja tää ei vie pois tästä näin. Nyt on vähän erilainen ääni. Mikä mahtaa olla? Tuommoista 66 ja katsotaan. Ihan mielenkiinnolla. Se on tommonen johdonpätkä jostain. Jännä ääni oli kyllä. Tarvitsisi kehittää tähän joku tommonen teline tälle lapiolle. Tossa on jotain 77. 79. Just se vähän syvällä, ettei toi tunnista toi. Tuommoinen vähän isompi pala. Palaan tosta pois. Tosiaan huomennahan mä oon menossa sitten siitä tulee vaihmajärin video tai sitten se tulee tähän videon perään, katsotaan nyt. Niin on menossa toi etsimään kadonnutta sormusta. Yksi pyys vähän tai niinku mä ehdotin palvelusta, että voin avomieli tai mieli hyvin mennä.
Vapaa tossa. Tuolla. Nyt löytyy. Tämähän on mielenkiintoinen. Tiedä mikä on. Joku vanha. Voiko tää olla jostain aseesta tai... Jos joku tietää, niin sanokaa ihmeessä. Pistetään tangate. Se on tossa. Tää tommonen neliömuotoinen pala tosta. Jaha. Lapin kuuta kolmosolut. Toi vaikuttaa ihan mielenkiintoisen paikan. Mennään tohon. Jahasti. Se on tämmönen vähän niinku kätköpaikka. Mikäs se siellä on? Tulee nyt Sommerspy. Nyt on tämmönen mielenkiintoisempi ääni. Tossa. Lapion kohdalla. Kaksikymmentä senttiä. Siellä on lisää. Euroa. Kato perkele. Isommat rahat, mitä mä oon koskaan löytänyt. Edistystä, hei. Käydäs tuolta kurkkaamassa vielä.
Siellä ei ole ollut mitään. Vähän ripottele. Kyllä tommoset rahat kelpaa. Tuo on vähän kallioinen. Tai niin joka puolella täällä on vähän kallioista, mutta... Tääkin on helvetin hyvä asetus nyt tähän piippariin. Tos muuten voi olla. Siinä on joku tehnyt. Tai tommonen taukopaikka voisi olla, niin... Onks joku tehnyt joskus nuotiokin tohon? Onkohan mulla mitään sadesuojaa tuohon? Eihän se nyt haittaa jo sitten kastuu, mutta niin jännää puuhaa, niin pistettiin tommonen. Kyllä toi täytyy kattoo. Mä veikkaan, että se on kyllä harmikseni joku pullon korkki, mutta... Siinä se jo häämöttää. Joo, miten mä jotenkin arvasin. Tommonen alkon korkki. Joo. Tollahan nyt sit saa vaikka... Euro 20, niin sillähän saa jo vaikka yhden saunaolue. Tuommoinen vähän jännempi ääni. Tossa kohtaa. No. Tossa. Just meinasi sanoa, että älä ole pullonkorkki. Sehän se oli. Joo, kaivettiin tosta vähän aikaa sitten. En viittinyt ottaa kuvalle sitä tähän näin, kun ei sieltä löytynyt kuin kaksi kinitölkkiä aika syvältä. Turhan semmos lähtee kaivaa videolle, niin kukaan jaksa kattoo. En ainakaan mä jaksaisi. Koko ajan kotiin päin ja sitten tähän tulee perään vielä se huominen reissu tähän videolle. Niin viimeinen löytyi tähän. Ei oo aika kaivaa tuota isoa, mä tuun joskus myöhemmin kattoo mitä siinä on. Jos sinne mitä edes on. Joo, pullonkorkki. Täällä on lisät. Vissi pullonkorkki. Joo. Siinähän se on, pullonkorkki. Kyllä tää onko... Jaksais päivän vaan mennä, niin nytpä tuli vaan testaa tuota asetusta ja toimii se nyt paremmin kuin ennen tolla, että sais vielä noin pullonkorkit pois. Kato vaan nopeasti tämmösiä, että jos tulee pintalöytöjä vielä, niin tommosia, että nopeasti saa, niin ne vielä otan ja sit lähdetään himaan.
ollaan tien päässä. Jodi. Täällä ollaan kadonneen sormuksen metsästyksessä ja lähdetään etsimään sitä tuolta, niin katsotaan löytyykö. Mielenkiinnolla itsekin nyt, kun tietää suunnilleen mitä etsiä ja tuommoista, mutta ei mitään, he nähdään rannassa. No niin, nyt tultiin tähän kyseiselle laiturille ja aletaan tästä sitten vähän etsimään kaiken näköistä, jos tähän on tippunut, tähän ranta-alueella jotain, niin jotain muutakin kuin se sormus. Ei mitään, lähdetään etsimään. No niin. Siinä olisi tarvittavaa kampetta. Tuollainen ja tällainen. Pistetään ne tuohon laiturille ja lähdetään piippailemaan. Noin. Se on kuulemma tästä kopsahtanut ihan liki tohon rantaan. Ei vielä etitä sitä. Hiakka rantaa tässä näin. Tossa on jotain. Ei se haittaa, jos hihat vähän nyt kastuu sitten. Niin. Antaa mennä vaan. Joo, eli siitä löytyi tommonen pullonkorkki. Pistetään tohon ja heitetään sit myöhemmin veke. Vähän meinaa ukkosta. Kätevä pystyy tällä. Tossa on joku heikko. Muistetaan toi kohta. Unohdettiin tää tänne rantaan. Tää. Joo. Tämmönen perukekki tuli sieltä. Noin voi olla ihan käyttöäkin, mutta joo, tossa on jotain. Nyt otetaan tää. Joo, siinä on tommonen tölki.
tuossa kiven kohdalla. No nyt se tuli. Olisiko se sormus? Ei. Pinni. Kävel läpi pois päin tuolta. Tuolla oltiin. Näitä olisi hieno piipata näitä pelatoja tässä. Joo. Mutta toi. Ei löytynyt. Kaikkea muuta löytyy. Pullon korkeja ja tommosia. Ei mitään arvokasta. Ja tollasta. Niin. Harmi, kun ei voinut palauttaa kihlasormusta. Mut ei mitään, hei. Näihin kuvia tunnelmiin se on, moro! Tultiin tähän mettään nytten, niin alko heti löytyy. Se on 5 senttiä.